lukea voi. Tän tarinan viimeisen kerronnan vain, mitä viskiä naiset ne aikahan sai. Tupakka, viskiä, villit naiset, turmi on tuossa ja järkesi vei. Sitten vielä hei. Jatkuuko se seuraava? Joo, jatkuu. Makka, anna mennä. Hiasatko ne kluopit? Jumat, no, Joo. Kirjoita. Kirjoita. No, hautani päävuoks viskin ja naisten hän lepää nyt täällä. Hyvät ystävät huomioon, ottakaa tuo. Käy jokaiselle, ken hummaa. No niin! Tupakka, viski ja villit naiset, turmi on tuottaa ja järkeviin. Down in Tribeca, right next to the narrow, but I'll be hood forever. I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it.